Tervetuloa seuraamme, hyvät ystävät. Mukava, kun olet katsomassa koputusohjelmaa. Tämänkertainen vieraani tulee Kauhajoelta. Hän on yrittäjä Katja Mäntyniemi. Mitä sinä siellä yrität? No mulla on sellainen vohvelikahvila siellä Kauhajoen keskustassa, Topekalla. Okei, mutta lähdetäänpä sun elämää sieltä lapsuudesta. Niin minkälaisessa perheessä sä oot kasvanut? Eli mä oon ensinnäkin kotoisin Pirkanmaalta, Nokialta. Ja mun perheeseen on kuulunut äiti ja minä. Ja oon kasvanut sellaisessa perheessä, että äiti on tavallaan kasvattanut mua yksin. Että isään sitten on tutustunut vasta myöhemmin paremmin, että noin 10-vuotiaana. Okei, oliko sulla turvallinen lapsuus? No todellakin ja semmoinen, että oli niin kuin onni ja siunaus, että mun äiti on ollut uskossa, että hän on toki tullut uskoon silloin, kun mä oon ollut 2 vuoden vanha. Että on ollut niin kuin kiitollinen mieli siitä aina, että on niin kuin saanut kasvaa siinä niin kuin uskovaisessa korissa. No onko sulla itsellä ollut joku semmoinen uskoontulokertomus tai tapahtuma vai onko sä niinku kasvanut vaan pikkuhiljaa? No oikeastaan niin kuin, tietenkin kun äiti oli uskossa ja hän oli hyvin semmoinen seurakuntaihminen ja piti pyhäkoulua siellä Nokia helluntai-seurakunnassa ja tavallaan itse olin siinä niin kuin varmastikin lapsen uskossa. Ja niin sitten varsinaisesti mun elämässä oli semmoisia tiettyjä, niin kuin voi sanoa, että ehkä käännekohtia, että joskus 91 vuonna niin oli semmoinen kilpailu kuin Tenava tähti. Eli se oli tämmöinen lastenlaulukilpailu ja mähän olin siinä niin kuin lapsen uskossa, niin varmaan niin kuin, vaikka tämä oli tämmöinen niin kuin lasten iskelmälaulukilpailu, niin sitten kumminkin olin niin kuin lapsi ja halusin osallistua siihen kilpailuun. Sehän oli jännittävä kokemus. Ja kuka sut sinne vei ja ilmoitti? No itsehän mä sinne niin kuin ilmoittauduin tai näin semmoisen mainoksen ja halusin sitten kyseiseen kilpailuun osallistua, mutta sitten mun isäni, johon mä olin sitten tutustunut niin kuin 10 vanhana, niin kuin paremmin ja lähemmin, niin hän on niin kuin keikkamuusikko ja hän sitten ajatteli kans, että nyt tyttö tuohon kilpailuun ja tehtiin sitten, hän oli myös ilmoittanut sitten mun sinne kilpailuun ja tehtiin sitten isän kanssa niitä ääninauhoja sinne C-kasetilla silloin ja osallistuin sitten siihen kilpailuun ja pääsin siihen. Että se tuli sitten mainos-TV:ltä ja etenin siinä jopa ihan finaaliin asti. Että. No mitä se poikki? No sehän poikki tietenkin, että mulla tuli sitten paljon keikkoja ja tokihan mä kävin niin kuin isäni kanssa niissä keikoilla, että Suomen tanssilavoja kierrettiin ja sanotaan, että varmaan semmoinen 1,5 vuoden ajan kokonaisuutena ja sitten musiikkia muutenkin. Sä olit lapsi vielä silloin. No niinpä. 13, mitä sä sanoit? No mä olin silloin 11, että kun mä osallistuin siihen kilpailuun, että no, siitä 1,5 vuotta suurin piirtein eteenpäin sitten. Että. No kauanko keikkailua kesti? No sen 1,5 vuoden ajan. Ja siinä oli sitten tietenkin, että mulla oli niinku valmiiksi tehty niinku demot LP:tä varten, että oli niinku musiikkia tehty niinku sillä, että ihan äänitykset sun muuta, että oli niinku tavallaan se ura niin sanotusti aluillaan. Ja jotenkin kumminkin, vaikka tietenkin siitä iloittiinkin siitä esilläolosta ja näin siellä keikkamaailmassa lavoilla, mutta sitten siinä tuntui semmoista niin kuin tietynlaista ahdistusta. Ja uskon näin, että ehkä ne oli ne äitin esirukoukset, mitkä tavallaan vaikutti ja se siemen, mikä muuhun oltiin kylvetty. Uskon näin. No isäkö
olisi innoissaan sua niin kuin rohkaissut tämmöiseen? No ilman muuta. Hänhän näki siinä, että olisi tulevaisuus tietenkin ja kyllähän se varmaan niin kuin ihan maallikon silmillä ajateltuna, että no, että sulla on tyttö tulevaisuus tässä edessä ja vielä hän varmasti isänä oli ylpeä asiasta ja että tytöllä on lahjoja ja äänitteet on tulossa ja keikkoja myyty vuoden loppuun ja sitten vain joku sisäinen ääni minussa kumminkin riiteli tätä kaikkea vastaan ja keräsin niin kuin pitkää rohkeutta, että mitenkään ja kuinka pystyn kertomaan isälle, jonka kumminkin hyväksyntää varmasti oli monella lailla vailla, mutta siltikin se mieli, mikä mun sisällä oli, niin se oli suurempi, että mä en sovi sinne maailmaan. No sä saat sanotuksi sitten, että... Sanoin ja soitin, se oli puhelu ja soitin ja isä oli ihan, että olet seonnut, että ei voi olla totta, että tajuatko sä, että sä heität tulevaisuutesi hukkaan ja äänitteet on tulossa ja keikat myyty vuoden loppuun ja konsertteja ja kaikkia niin kuin semmoista niin sanotusti maailman silmissä hienoa. Mutta sitten kumminkin mä olin varma siitä omasta päätöksestä ja sanoin sitten, että kyllä tämä oli niin kuin tässä. Että. Reipas tyttö. Niin. Mä uskon, että se on niin kuin ollut varjelusta. Niin, varmasti on näin. No, jos sä katsot nyt jälkeenpäin sitä pikkutyttöä, joka siellä lauloi, niin kaipaisitko? Olisiko se tyydyttänyt sua? No ei, päinvastoin, että kyllä jotenkin on monta kertaakin tullut ajateltua elämässä juuri sitä varjelusta. Että kiitos Jeesus, että sä oot varjellut mun elämää ja suunnitellut sen eri lailla. Että kuinka niin kuin, tavallaan, että vaikka mä en siinä hetkessä niin kuin tullutkaan uskoa vielä, enkä tajunnutkaan, että tämä kaikki on sitä, että Jeesuksella on se suunnitelma mun elämää aivan toisenlainen. No se oli sun äidille varmaan ilon aihe sitten, kun sä teit sen ratkaisun jäädä No kyllä pois. varmasti semmoinen helpotus. Miten puuttuko äitis näihin sun kuvioihin? No oikeastaan ei. Et mä jotenkin tiesin niin kuin lapsena, että hän varmasti on niin kuin toivoisi, että mun elämä ei olisi siellä keikkamaailmassa, koska hänellä se arvomaailma oli kumminkin niin kuin kristillinen ja niin kuin kaikkia kyllä hän niin kuin äitinä ja aikuisena tiesi, että mitkä vaarat on niin kuin olemassa tuommoisessa viihdemaailmassa. Ja kukapa äiti ei haluaisi suojella omaa lastansa sellaisilta asioilta, mitä se voi tuoda tullessaan. Toki voi olla hieno urakin ja pienempiäkin ongelmia, mutta... No miten löytyi toinen vaihtoehto? Jeesus-vaihtoehto. Niin. No siitä meni sitten jonkun aikaa, ehkä muutamia kuukausia. Ja semmoinen kuuluisa saarnamies kuin Nicky Cruz. Varmasti olette kuullut. Olen, joo. Ja hän oli Tampereella pitämässä kokouksia ja me mentiin sitten äitin kanssa ja muutamien ystävien kanssa sinne. Ja no siellä varmasti en tehnyt sitä ratkaisua, että siellä pyydettiin ihmisiä esille ja muistan sen, mutta mä en tehnyt sitä ratkaisua siellä, mutta mun sisimmässä jotain muuttui. Koska sitten kun me ollaan tultu kotiin, niin mä oon polvistunut siellä omassa huoneessa ja sanonut Jeesukselle, että mä haluan sun elämää. Ja se on ollut kyllä paras ratkaisu. No mites laulut ja musiikki, onko ne seurannut sun elämää kuinka? No oikeastaan totta kai se laulu on sellainen aina, minkä on kokenut, että se on niin kuin Jumalan lahja. Ja olen kokenutkin aina itteni niin kuin siunatuksi, kun on saanut niin kuin laulaa sen lahjan antajan kunniaksi. Että vaikka ei ole ollut mitään välttämättä isoja parrasvaloja, mutta se, että mä saan laulaa niin kuin Jeesuksen kunniaa, niin se on niin kuin parasta.
Sitten sä oot tämmöinen jauhopeukalo kanssa. Onko sun kodin perintöä niin kuin leipominen ja No tämmöinen? joo. Äiti on aina ollut semmoinen ihminen, että meillä on tehty kaikki aina itse alusta loppuun asti. Ja tavallaan meidän suvussa on muutenkin ollut semmoisia ruokaihmisiä paljon, että tavallaan se on niin semmoinen osa sitä perhettä ja semmoista koko yhdessäoloa, niin kuin varmasti monillakin ihmisillä. Että kyllä me sen ruoan ääreen yleensä kokoonnutaan ja nautitaan siitä yhdessäolosta, niin äiti aina oli semmoinen ihminen, että hän antoi meidän leipoa kotona, vaikka välillä oli jauhoa melkein katossa asti, mutta jotenkin hän on aina ollut sellainen niin kuin, kannustava, että ollaan niin kuin saatu aina tehdä, että mun serkku myös asui meillä paljon, että hän oli mummun kasvatti ja sitten me ollaan niin kuin samanikäisiä. Että hän oli niin kuin, meitä oli 2 tyttöä ja me saatiin tehdä sitten ja leipoa ja toteuttaa. Ja leikittiin muuten kahvilaakin. Ai jaa. Oliko sulla pitkään unelmana se oman kahvilan perustaminen? No joo, oikeastaan oli varmaan joku semmoinen, jos nyt taaksepäin ajattelee, niin joku 6,5 vuotta, että niin kuin haaveilin semmoisesta niin kuin ehkä perinteisestä kahvilasta. Ja niin sitten tämä ideahan syntyi siitä, että kun me oltiin mun perheen kanssa Alaniassa Turkissa ja siellä oli tämmöinen makean vohvelin kahvila. Ja niin sitten siellä oli aina paljon ihmisiä ja jotenkin ajattelin, että se olisi ihana niin kuin tuoda tänne Lakeuksillekin tämä niin kuin, että oispa täälläkin sellainen. Ja sitten jotenkin se lähti elämään se idea mussa ja lähdin suunnittelemaan sitten reseptiikkaa ja 2 kananmunasta sitten on lähdetty Katjan vohvelia rakentamaan. Ennen sitä sä osallistuit kuitenkin Maikkarilla tämmöiseen Suomi leipoo -tapahtumaan, niin haitko sä sinne itse vai kehottiko joku sinua hakemaan sinne? No joo, se on tämä Koko Suomi leipoo. Ja mullahan oli siihenkin haave. Ja tämä on niinku oikeasti ihanaa, että haaveet voi toteutua. Että kun vaan on sitä semmoista rohkeutta siihen, että kokeilla. Ja oli koronavuosi ja mä olin aina ajatellut näin, kun mä olin katsonut ja fanittanut sitä ohjelmaa, että mä haluan niinku kokea sen teltan. Että kun kotona leipominen ja sisällä leipominenhan on aivan eri asia kuin sitten taas teltassa leipominen pihalla. Ja niin sitten mä olin niin kuin haaveillut siitä ja mä ajattelin, että hetkinen, että se koronatilanne oli jotenkin semmoinen, että nyt mä haen tähän. Että se tuli se mainos, että haen mukaan ja 4 karsinnan jälkeen kyllä se niin epätodelliselta tuntui, aina kun se yksi vaihe oltiin menty läpitte ja niin uskomattomalta, että voiko tämä olla totta, että 500 hakijasta 12 parhaan Suomen kotileipurin joukkoon minä pääsin, että sehän oli jo ihan supervoitto. Mun täytyy kyllä tunnustaa, että mä en tiedä tästä ohjelmasta mitään, mutta kerro, saitteko te leipoa siellä omia vai annettiinko teille, että teepäs tiikerikakku? No sillai oikeastaan, että meillähän oli semmoiset valmiit silloin, kun siihen sitten tuli se selville, että pääsee siihen telkkariohjelmaan, niin siinähän piti sitten tavallaan räätälöidä ne reseptit. Toinenhan on niin kuin taidonnäyte, minkä sä saat itse luoda sen reseptiikan. Ja sulle annetaan tavallaan semmoinen sapluuna, minkä mukaan sä toimit, että on aikajana ja sitten tietenkin se teema ja sitten siihen sä laadit sen oman reseptis. Ja sitten ensimmäinen tehtävä on aina siinä semmoinen niin kuin tekninen, eli se tulee siihen, että sulla on liina päällä, tarjottimella ainekset ja siinä on resepti ja ne sanoo, että valmiina paikoillaan ne leippokaa ja sitten vedetään liina ja sitten katsotaan resepti vasta siinä hetkessä. Ja se oli varmaan aika jännittävää. Oli. Joo, nautitko sä tuosta tilanteesta? No kyllä, olihan se semmoinen ainutkertainen kokemus ja kokonaisuutena niin kuin se, että kokea se teltta ja kaikki se tuotanto, mitenkä se toimii ja niin kuin olla siellä niin kuin yhtenä. Ja sitten se
ihana niin kuin semmoinen yhteys siitä, että kun nuorin oli siinä kilpailijana 15-vuotias, sitten 65-vuotias oli iäkkäin, että kun on se yhteinen asia, niin kuin näissä uskon asioissakin, niin tavallaan se on niin kuin se yhdistävä tekijä, että puhutaan sitä samaa kieltä. Että se on ihmeellistä, että kyllä siitä niin kuin nauttii. No tuo ohjelma poiki vielä sit jatkookin. Sä olit jossakin joululeivonnaisissakin. No niinpä. No se oli niin ihmeellistä jotenkin, että kyllä siinä on ymmärtänyt sen, että ne on niitä Jumalan palapelin palasia, mitä on niin kuin pienen Katja elämään niin kuin aseteltu, että jotenkin niin, että he soittaa sit seuraavana vuotena mulle, eli 2021. Ja siellä oli tuotantotiimi vaihtunut pikkusen ja mua yhteyttä ottaa sitten eri henkilökin. Et mä niinku ajattelin, että onko tämä niinku jotain aprillipilaa vai mitä tämä on, että kun mulle soitettiin. Mutta sitten selvisi, että kun mä kysyin, että kun mä en voittanut mitään. Että kun siinähän oli, niin kuin mä 4. jaksossa tipahdin pois, mä oon niin kuin ajatellut, että voittajia pyydetään sitten niin kuin johonkin spesiaaliin. Mutta he oli niin kuin katsonut jotain sitten katsojalukuja ja sain olla yhtenä, että he oli 6 kaudelta, mitä tuo ohjelma on ollut niin kuin Suomessa silloin, niin he keräsivät niin kuin 6 ihmistä. Mutta sitten 5 meitä oli, että 1 oli sairastunut, mutta kumminkin sain olla yhtenä mukana. Miten sä leivoit siellä? Mä tein kirkon. Kun meille annettiin sitten tämmöinen niin kuin aihe, että niin kuin kiireetön joulu ja mitä joulu merkitsee. Ja sitten mua vähän kauhuskenaario oli siitä edellisestä kaudesta, kun se piti tehdä niin kuin siitä piparista. Ja mullahan oli siinä edellisellä kaudella ne keksivaunut, niin nehän sortui ihan täysin. Niin mä ajattelin, että että mites tää nyt näin on, että just tätä, että vaikka mitä muuta leivontaa, mutta just tätä piparia ja keksiä, että tää ei ole niin kuin mun vahvuuteni ollenkaan, että olisi niin kuin saanut olla jotain muuta, mutta sitten mä ajattelin, että että tämä haaste otetaan vastaan ja sitten mä lähdin suunnittelemaan, mä mietin eka, että mitä niin kuin se joulu mulle merkitsee. Ja mehän naisina aina ja varmasti miehekin paljon häärätään jouluna ja siivotaan ja laitetaan sitä ruokaa niin kuin ennakkoon. Sitten mä mietin, että mikä on mulle se, että missä mä niin kuin rauhoitun. Niin se on se joulukirkko. Ja tullaan sen asian äärelle, mikä on se joulun ydin, Jeesuksen syntymä. Niin sitten mä lähdin niin kuin työstämään sitä ajatusta ja kyllä mä uskon, että mulle Jumala antoi sen viisauden, taidollisuuden siihen kaikkeen. Ja mä lähdin sitten suunnittelemaan sitä kirkkoa ja siinä on vähän osviittaa siitä Nokian kirkosta. Että vähän se oli mulle inspiraation lähteenä ja sitten mä pihalla leivoin sitä. Mulla on semmoinen pieni kesäkeittiö, minkä mun mies on rakentanut ja mä harjoittelin siellä. No saitko sä kertoa siinä ohjelmassa sitten tästä sun joulustasi? No siinähän se ihmeellisyys niin onkin, että kun jotenkin näähän tavallaan niin kuin editoidaan tämmöiset ohjelmat, vaikka se on ihan toki totta, että valmiina paikoilla ne leipokaa, niin se on ihan just niin, että siitä ei niin kuin fyskätä millään lailla, mutta ne otteet, mitä ne editoi siihen, niin se oltiin otettu se, että mä sain todistaa ja kertoa Jeesuksesta, että mitä se joulu merkitsee mulle. Ja sitten se kirkko pysyi kasassa, sekin. Ja sitten kumminkin se, että tuli, vaikka se on nyt sivuseikka tietenkin, ihana oli vain olla siinä mukana, mutta että siitä tuli se tähtileipurin tittelikin sitten vielä. Että kyllä se jotenkin niin kuin kruunasi sen kaiken. Että Niin, ja se varmaan sitten oli rohkaisu myöskin tähän oman kahvilan perustamiseen. No kaikki varmaan se, mitä niin kuin somessa niin kuin tein niinä parina vuotena, että kun mä oon kova laittaa ruokaa ja leipoa ja sillain, niin tavallaan se haave siitä kahvilasta. Ja enhän mä tiennyt silloin, kun tätä joulujaksoa nauhoitettiin keväällä mut pyydettiin, että mulla on kahvila sitten, kun se ohjelma tulee ulos.
Et siitä mä ymmärrän niin kuin pienenä ihmisenä, että miten niin kuin oikeasti se kaikkivaltias Jumala on niin kuin kiinnostunut meidän elämästä ja järjestelee niitä asioita. Mä ymmärsin, että ei tämä ole Katjan järjestämää. Että mä vaan oon niin kuin siunattuna tässä. Ja siellä Kauhajoella sä nyt niin pidät kahvilaa. Miten se on lähtenyt menemään? No kahvilahan on lähtenyt menemään ihan yli odotusten, että enhän mä ollut ajatellut ollenkaan, että ympäri Suomen tulisi niin kuin asiakkaita ja jotenkin niin kuin kaikki se, mitä sen kahvilan niin kuin arkeen niin kuin sisältyy, niin se on jotenkin semmoista ihmeellistä, että sä saat olla niin kuin sen siunauksen alla siinä ihan päivittäin, siinä arjessa. Ja onko se, niin sä teet myöskin suolasia vai teetkö sä Joo. pelkästään suolasia vohveleita? Siis mulla on suolaiset ja makeat vaihtoehdot ja silloin kun mä lähdin tätä konseptia niin kuin suunnittelemaankin, niin mulla oli heti selvää se, että me olemme suomalaisia, me rakastamme suolaista ja niitä lähdettiin heti sitten ja oli oikeastaan osa reseptiikasta niin kuin valmiina sillain, että kun on paljon semmoisia makuja tehnyt ja yhdistellyt ja omia kastikkeita, niin sitten tavallaan oli... Näkyykö sun usko siellä kahvilassa? No mä toivon, että näkyy. Ja se, että kyllä tässä on monta kertaa joutunut niin kuin miettimään, että kun on maailman arvot ja sitten on ne semmoiset kristilliset arvot, että monta kertaa tämä aika meitä haastaa jokaista, että mitenkä me valitaan. Et esimerkiksi niin kuin näinkin tämmöinen asia, että kun musiikki, niin mullahan soi hengellinen usko, niin kuin toi ylistysmusiikki siellä. Et toki se on amerikkalaista, mutta se, että niin kuin, se oli yksi semmoinen, mihin Jumala antoi niin kuin viisauden. Et kun aluksihan ei ollut kahvilas musiikkia ja sitten astuttiin joulun alusaikaan, niin mä ajattelin, että jes, nyt on mahdollisuus. Ja koska tavallaan se antoi mulle siihen työympäristöön itselle jo pelkästään semmoisen onnellisuuden tunteen, mitä ei voi ihminen antaa, eikä mikään, niin kuin, että se vaan tulee Pyhän Hengen kautta. Niin kyllä jotenkin niin kuin, mä mietin, että no nyt tämä joulu tulee ja menee. No sit mä vähän niin kuin ajattelen, että no mitäs nyt sitten? Sitten Jumala antoi niin kuin viisautta siihen, että hei Katja, että amerikkalainen ylistysmusiikki. Onko kukaan kritisoinut? No kyllä joku on ehkä kritisoinut ja voihan se rajata, että joku ei halua ehkä tulla. Mutta se on valinta. Se on valinta ja mä niin kuin jotenkin ajattelin, että tämä on se, missä mä haluan niin kuin oman värini näyttää sen osalta, että mihinkä minä uskon. Ja sitten ajattelen niin kuin näin, että no joo, se luo mulle itselleni sen hyvän, ihanan, siunatun ilmapiirin tietenkin työskennellä, mutta mä toivon ja on tullut paljon silti palautetta siitä musiikista, että kyllä siitä on asiakkaakin niin kuin iloinnut ja niin kuin kokenut sitä. Ja mä oon sanonut, että niin kuin, että tämä on hengellistä musiikkia, että kun ei välttämättä kaikki ole niin kuin hoksannut sitä. Jeesus kulkee sun kanssa arjessa ja juhlassa. Näin se on. Joo. Onko sun elämä ollut helppoa? No, mähän valehtelisin, jos mä sanoisin, että se on ongelmatonta, että ainahan niin kuin elämään mahtuu hyviä ja huonoja asioita jokaiselle. Ja oikeastaan nyt sitten ennen tätä kahvilan niin kuin, tulemista mulle, niin sitä ennemminhän mulla oli niin kuin, silti vaikka oli niitä hyviä asioita, että oli tätä leipomisohjelmaa sun muuta, mutta mun äiti sairastui vakavasti. Ja mä oon kumminkin hänen ainut lapsi. Niin tavallaan tämmöisiä asioita monta kertaa tulee sitten, mikä ei välttämättä ole kivoja asioita jokaisen elämää. Vaikka me ollaan niitä Jumalan lapsia. Niin, ja sä oot täällä Pohjanmaalla ja äitikö on siellä? Äiti oli Nokialla, Äiti on mutta hän ei ole enää toki. Että mä sitten varmaan 1,5 vuoden ajan kävin aina sitten siihen Nokialla, mutta se oli niin sitten semmoista
välimatka teki sen, että se oli niin mahdotonta kaikilta osilta, että sitten mä siirsin äitin asumaan Kauhajoelle ja hän on nyt asunut sitten jo vuosia jo Kauhajoella, mutta kumminkin, että tulee niitä hyviä ja huonoja asioita elämään, mutta se mikä on, että et ole yksin. Ja vaikka ei olisi ystäviä ympärillä, niin Jeesus on aina. Et monta kertaa me ihmisinä saatetaan niinku pettyä vaikka niihin kanssaihmisiin, mutta sitten kumminkin se todistaa jotain suurempaa. Se todistaa Jeesuksen suuruuden silti siinä elämässä. Ne on annettu meille kasvuksi. Mitä Jumalan sana, Raamattu, sulle merkitsee? No se on elämän leipä. Se on sitä kotiruokaa. Ja se kotiruoka on sellaista, että sitä toki joka aamu mulla on ensimmäinen se, että kun mä sen kahvikupin otan, niin mä haluan avata sen Jumalan sanan ja ammentaa sitä, koska silloin mä tiedän, että mä oon sen kotiruuan äärellä. Sä kerroit mulle puhelimessa, että sä rakastat psalmia 91 muun muassa, korkeimman suojassa. Onko se suoja jatkuvasti sun elämässä hyvänä ja pahana päivänä? Kyllä mä uskon siihen. Kyllä mä uskon siihen. Ne psalmit on niinku muutenkin sellaisia, että ne lohduttaa. Et silloin kun on se inhimillinen, koska me ollaan ihmisiä ja me ollaan vajavaisia, niin joskus on se mieli, että ei jaksaisi ottaa sitä Jumalan sanaa. Kun on se hetki, niin mä haluan lukea vaikka niitä psalmeja taikka sananlaskuja. Ne on oikeastaan ne kahdet kirjat, mitkä mä haluan niin kuin silloin, niin kuin, että mä ruokin silti niin kuin itseäni. Ja niissä on jotain sellaista syvyyttä kumminkin. Katja, musta olisi ihana jutella sun kanssa vaikka kuinka kauan, mutta tuo kello käy ja meidän pitää päättää tämä haastattelu. Viimeiseksi mä haluan vielä kysyä sulta, millä perusteella sä aiot kerran mennä taivaan kotiin? No Jeesuksen veren kautta tietenkin, en omin ansioin. Mä uskon siihen, että Jeesus on lunastanut ristin kuolemalla Katjankin synnit. Ja siellä kun mä kerran rajan ylitän, niin mä uskon, että Jeesus on mua vastassa ja sanoo, tule isäni siunattu. Amen. Kiitos Katja. Ja toivottavasti sinunkin sydämessäsi on tämä sama toive ja usko, että hän odottaa siellä taivaan portilla, kun sinne kerran menemme. Sä voit tukea ruudussa näkyvällä tavalla koputusohjelmaa ja yleensä TV7 työtä. Tämä tällä kertaa ja ensi kerralla uusi vieras. Siunausta ja hei hei!